No niin, näistä veneliekeksi itsellensä tehtäviä. Täällä ei hirveesti ollut katilla kevät hommia, niin tein tämmösiä juttuja, mitä on tässä niinku pitkään lykäännyt. Yksi on ollut tämmönen, kun me ollaan paljon ankkurissa, tämmössä luonnonsataamissa, lahenpohjikoissa ja niin edespäin, niin aina vähän aroitus, että ankkuri keittinkiä nyt tiedän, että kuinka paljon tätä on niinku tuolla käytettävissä ylipäätään. Ja sitten kun sitä laskee, niin se aina vähän arvailee, että paljon sitä on mennyt, kun sitä tulee tuosta tuolla ankkuripelillä, kun päästään, niin sitä tulee ihan helvetisti aina sitten kerralla sieltä. Ja nyt ajattelin, että teen sen viimein pois kuleksimasta, eli maalaan 5 metrin välein tuommoiset pienet töpöt tuohon kettinkiin. Et mä tiedän, että paljonko siellä on ylipäätään sitä tavaraa. Siellä on siis niin kuin 5, 10, 15, 20, 25 metriä on tuota kettinkiä. Mikä ne nyt oikein laski? Kyllä siitä taas niin tuli. Nyt mä tiedän senkin. Mutta sitä on siis ihan tarpeeksi. 20 metriä kun peräyttää tuota, niin aika paljon on painoa. Painoa ja ankkuri lisäksi tietenkin. Pitäis pysyä kiinni koemassakin kelissä. Joo. Tämmöstä. Keli on mitä hienoin. Jäällä pystyy vielä kulkemaan, aamulla kävin lenkkeilemässä tuolla Laimonsaaren kupeessa ja on helkkari hieno. Nyt vaan äkkiä jäät pois, niin päästään sitten veneelle. Laskemaan tuon ankkurista joskus taas järven pohjaan. Tämmöstä tällä keinolla.